ystävänsä ilmeestä jotain, joka muistaisi aina. Marketin mahtavin kattila ei ollutkaan loistava lahjaidea. Vuoden aikana Joonas oppi muutakin. Lahjakattilaa voi käyttää saunasaavina, omenankeruuastiana ja punkkana. Tänä jouluna Joonas on hyvää pataa ja tyttöystävä saa Ifolon kuvakirjan. Siihen Joonas on kuvannut koko vuoden kattilaepisodit. On lahjoja ja lahjoja, jotka jäävät elämään. Ifo.fi. Thank you.
oli.